Terveisiä täältä YK:n päämajasta New Yorkissa, jossa Amnestyn delegaatio tekee kovasti työtä sen eteen, että ihmisoikeuskysymykset olisivat keskeisesti esillä perusteena, minkä takia aseita ei saa viedä toiseen maahan. Iloksemme olemme huomanneet, että Suomi on ollut tässä kysymyksessä hyvin aktiivinen. Suomi on nostanut esille ehdotuksia, Suomi on tuottanut tekstiä yhdessä meidän ja Britannian kanssa. Ja nyt toivotaan, että kun kokous etenee 4. päivää, 5. päivää, niin tämä ehdotus menee eteenpäin. Tempo täällä on aika hurja tällä hetkellä. Ihmiset työskentelevät aikaisin aamusta keskiyöhön. Diplomaatit pitävät vielä myöhään illalla omia kokouksiaan ja kansalaisjärjestöt samoin. Ensimmäinen uusi tekstiehdotus saadaan perjantai-iltana. Siitä tulen kertomaan teille heti ensi viikon alussa. Kiitoksia.